nyt mulle sen kodin. Ja se koti tulee suunnilleen tähän kulmaan. Ja mä ajattelin semmoista ihan kivaa, semmoista kodikasta huonetta. Joten aletaan tekemään. Nyt mä siisin tämmösen patjan tähän. Tai niinku mun sängyks. Ja seuraavaksi mä aion hakea siihen lakanat. Nyt mä toin mun lakanat tohon ja nyt mä laitan tohon mun sänkyyn. Noin, nyt mä laitoin mun lakanat tohon. Ja se näyttää nyt täältä. Ja mä laitan tämmösen pikkunaalleen kans tonne. Mut nyt mä voisin laittaa tohon jonkunlaisen yöpöydän mulle. Nyt mä laitan tohon mun yöpöydän ja nyt mä yritän keksiä, mä voisin pistää sen päälle. Nyt mä laitan mun työpöydälle tommosen pinnin, 2 tuommoista työlekkiä ja sit tommosen harjan tohon viereen. Nyt mä loin tämmösen kasvin ja nyt mä mietin just, että mihin voisin pistää sen. Sen paikka tuli nyt tohon toistaiseksi. Et jos mä keksinkin siinä jossain vaiheessa jonkun paremman paikan, niin sit se siirtyy siitä. Mut nyt jatketaan. Nyt mä rakensin tohon tollasen pöydän. Ja nyt mä alan miettimään, mitä mä voisin pistää tohon pöydälle. Nyt mä laitoin tohon pöydälle tommosen tietokoneen, harjan ja sitten kirjaan ja tommosen simppukan. Et se näyttää nytten tältä. Ja ite kyllä tykkään tosi paljon. Sitten mä vielä lisäsin tommosen korin, jos on tommosia mun asusteita. Okei, nyt mä näytän miltä tää mun huone näyttää. Kiitos kun katsoit tän videon. Ja nyt mulla on huone, joten